Morjesta. Tänään olisi sähköperämoottorit testissä. Tässä on tämmönen perus 12 voltin sähköperämoottori Lake Pro 40 lps työntövoimalla. Ja vierestä meiltä löytyy 24 voltin tämmönen huomattavasti järeempi sähköperämoottori. Tää on Lyfkon merkkinen. 86 lps työntövoimalla. Molemmissa on samalla lailla 5 vaihetta eteen ja 3 taakse. Lähdetään nyt testaa, että miten nämä toimisivat vaikka uistelukäytössä. Eli kokeillaan, miten lujaa näillä pääsee ja miten nämä muutenkin pelittävät. Akkuina mulla on tämmöisiä Winstonin 12 voltin ja 40 amperitunnin kennosarjoja. Thunder Sky Winston. 480 wattituntia näyttäisi olevan. Nyt olisi eka täällä toiminnassa tämmönen Lake Megapoweri. Akku on täynnä niin kuin näkyy. Tämä on siis tämä 12 voltin versio. Ei mitään tämän ihmeellisempiä, niin lähdetään sitä testaamaan. Laitetaan nämä molemmat vaan tänne sopivaan syvyyteen ja vertailla, että onko näillä käytännössä sitten mitään niin kuin eroa. No joo, lähdetään testaamaan nyt tätä ykkösvaihetta täältä ekaa ja katsotaan, miten lujaa me päästään. Me ollaan täällä nyt Ähtärijärvellä. Ja loistava kalakeli olisi, mutta ei ole kalavehkeitä mukana. Elikäs tässä nyt mentäisi semmoista kolmeenä nähtävästi ykkösvaihteella. Sitten vaihdan tästä kakkospykälää silmää. Käytetään vähän tästä niin kuin nopeutuu. Vielä on täydet pykälät täällä. Semmoista kolmeen puolta. Kolme ja seitsemän. Jääköhän tähän näin. Joo, ei mene kovempaa. Laitetaan vaan lisää pykälää. Nyt tuli sitten niinku kolmonen. Vähän tuntuis vauhti kiihtyvän, mutta joo, kyllä. Nattikeli. 4,2. No joo, eli kakkosella tai kolmosella voi ihan niinku mennä hyvää vetovauhtia tällä vehkeellä. Ykkönen oli ehkä vähän turha hidas. Neljää piste neljää. Tämmöstäkin vauhtia tulee joskus kyllä veettyä. Teillaan lisää vaan virtoa. Nyt kuuluu vähän epäilyttäviä ääniä tuosta vehkeestä, mutta ei anneta sen nyt häiritä.
säätää kurssia, ettei mene toisten verkkoihin. Mutta juu, 4.7. Tämä on nyt nelosvaihe. Täällä tosiaan, mä en oo pelkästään täällä, vaan täällä on niin kyytiläinenkin. Pienempi vene ja yksin kyys, niin meni sen täytin niin kovempaa sitten. Eli tää menee noin 5 tällä nelosvaihteella. Nyt on maksimitehot, kyllä, kyllä, nyt nykäs oikein. Vielä ollaan täysissä tehoissa täällä. 5.7. 5.8. 5.9. Tää on jo turhan kovaa vetovauhtia tämä kyllä. Niin kuin ainakin mun mielestä joo. Tämä itse kyllä yli 5 ikinä vedä. No joo, tällä päästiin semmoista 6 näköjään. Lähdetään tästä varmaan vähän vielä kiihtys, kun... Ja sekin varmaan auttais, kun ei mistä tähän vastatuuleen, mutta ei tässä kyllä ihan hirveästi tuule, että... Enpä siinä nyt on niin merkitystä. Mutta juu, tämmönen peli tämä. Elikkä 5 vaihetta eteen ja 3 taakse, mutta en mä taaksepäin nopeuksia ruka viitti mitenkään alkaa mittailemaan tästä, että ihan hyvin tää liikkuu taaksekin päin, että ei niinku on nopeudesta kyllä kiinni se homma. Mutta juu, 6 tällä päästään tällä 12 voltin mallilla ja kokeillaan seuraavaksi sitä puolet tehokkaampaa mikä tässä oottaakin jo. Laitaan tuohon toinen akku vielä. Laitetaan tuota sarjaa ja saadaan 24 volttia, niin sitten päästään taas testaamaan, että mitenkäs tuo sitten pelittää. 6.1. No niin, nyt olisi tässä tää toinen sähköperämoottori testissä. Akut on tässä nyt sarjassa. Tässä oli mukana tämmönen hypytysjohto, niin se on nyt siellä ja pykälät näyttää täysiä vehkeestä. Tämä on se 86 LPS työntövoimalla tämä malli. Lähdetään testaamaan, miten lujaa tämä menee. Vähän oikein nykäsee. Mistä mä oon vähän turhaankin tehokas näköjään. Siis tää menee ykkösvaihteella jo niin lujempaa kuin tuo toinen meni millään vaihteella. Siis tämä on liian lujaa tämmönen vauhti jo niin vetovauhiksi. 6.7. Ja tämä on siis vasta ykkösvaihe. 6.8. Siis tää menee nyt jo lujempaa ykkösvaihteella, kun tuo äskenen meni täysille. Mutta joo. Täällä täällä. Nyt on 2. Ei kyllä niinku vähän ääni muuttu, mutta eikä hirveästi muuta eroa huomannut. Ehkä se vähän nyt taisi kiittyä. Noin, mennään jo 7. Nyt taas nykäs oikein.
jotakin tapahtuu ainakin. Pykälät ei ole laskenut vielä yhtään. 7.5. Siis tuo ykkösvaihe on liian nopea tässä. Mulle tämä on kyllä hyvä. Jos vastatuulta, tässä on oikein niin kova myräkkä, niin tuo olisi ihan hyvä kyllä. Tää on valitettavasti varmaan liian nopea vetouistelun tämä värkki. 7.7, eikä nää niinku nää 7.8. Eikä nää kaksi vaihetta ei ole juurikaan vaikuttanut mihinkään tuohon nopeuteen enää. Että aika jännä, että ykkösnopeudella heti hirveätä kyytiä, mutta nää loput ei vaikuta juuri mihinkään. Mutta joo, kokeillaan nyt seuraavaa sitten. Nyt on nelonen. Kyllä tuulee huomattavasti enemmän kuin tuolla aikaisemmin, niin tuo kyllä vaikuttaa, kun olin tuossa tyynemmällä osalla osuvella äsken. Niin kyllä on sata täysin tietävä. No niin, nyt ollaan täysteholla. Vieläkin on pykälät tuolla täysillä. Aika hyvää kyytiä jo, että tai ihan niinku joku olisi joku peruspensa värkki, joku pieni tehonen, niin tämmöstä vauhtia sinne pääsee. No joo, nyt on testit suoritettu ja palattu takaisin sisätiloihin. Elikkä aloitetaan vaikka tästä Lake Prosta. Elikkä tämä oli varsin hyvä mun veneelle uistelukäyttöön. Elikkä tää kulki maksimissaan semmoista reilua 6-7 ja semmoista. Elikkä ihan niinku uisteluvauhti on hyvä ja tässä on 5 vaihetta, niin ne meni aika järkevästi ne nopeudet, että pääs tarpeeksi hiljaa ja sit pääs tarpeeksi nopeillakin. Mut tässä on se ongelma, että ei tätä niinku siirtymiä tehdä nopeasti. Elikkä tuo kulkee sitä 6-7 kilometriä tunnissa ja sitten niinku siihen se jää. Ja kun tästä nähdään, niin nämä on aika samaan mittaiset, etkä niillä ei niinku ole juurikaan pituessa eroa. Tämä oli ihan niinku muutaman sentin lyhkäisempi tuo Lyfkon sähköperämoottori. Mutta se on ihan huomattavasti painavampikin. Niin kuin huomaatte heti, niin täällä on tää moottori ihan eri kokoinen tuossa Lyfkossa. No mennään tähän Lyfkoon sitten seuraavaksi. Elikkä, no, tuohan oli muuten hyvä. Mutta no, tähän riitti yksi akku, tähän tarvittiin 2 akkua. Eli 2 12 voltin akkua sarjaa. Ja tässä riitti vain 1, niin sen takia tämän käyttö on huomattavasti hankalampaa, ellei hommaa suoraan 24 voltin akkua. Niitäkin saa, mutta ne tietty maksaa. No sitten siihen ongelmaan. Elikkä tämä kulki ykkösvaihteella jo kovempaa kuin tämä Lake Pro. Elikkä tämä ei oikein käy niinku uistelukäyttöön, kun tämä menee liian lujaa vaan. Ainakin sillä mun veneellä, mikä mulla oli käytössä. Elikkä se oli vaan kertakaikkiaan liian kevyt värkki. Elikkä jos tän haluaa laittaa, niin saa olla aika iso vene jo, että jolla pääsee tarpeeksi hiljaa sitten menemään. Ja tämä kulkisi semmoista
8-9, niin kuin, jos ei niin kuin hirveästi tullut. 8-9 väliin ja myötätuuleen päästi tältä noin 10, tai lähestulkoon 10 päästi. Että tällä pääsi yllättävän lujaa jo. Eli samaan kovaa kuin mun bensahondalla. Eli tuli aika niin kuin yllättävänkin tehokas. Ja eikä akut ei tyhjentynyt juuri ollenkaan, vaikka näillä molemmilla päästelin täysiä. Eli virtaana ei kuluta juuri mitään. Kumminkaan. Mutta ehdottomasti, jos uistelukäyttöä haluaa ja on pieni joku soutuvene, niin tämmönen 12 voltin vaan. Ja tuo 40 lps on ihan riittävä, jos ei halua hirveän kovaa päästä. Mutta tämä 86 lps, tää on liian tehokas jo pienelle veneelle. Eli tämä olisi johonkin niinku moottoriveneeseen jo hyvä. Vaikka niinku kakkoskeulamoottoriksi tai mitä se nyt ajatteleekaan. Niin. Tai kakkosmoottoriksi. Niinku justiin semmoisiin pienempiin siirtymiin ja näin. Sain korjattua tämän Lyfkon perämoottorin nopeusongelma. Eli tämähän meni ykkösvaihteella jo liian lujaa. Jos aiko harrastaa vetouistelua, niin mä ratkaisin tämän ongelman asentamalla tommosen tasavirta nopeussäätimen tuonne väliin. Eikä nyt tällä pääsee niin hiljaa kuin haluaa vaan ikinä mennä. Ja nyt tällä on huomattavasti parempi hyötysuhe, kun menee tavallaan osakaasulla, kun vertaa mitä tässä oli aikaisemmin. Eli virran kulutus niin kuin putosi ihan huomattavasti tuo ansiosta nyt. Mutta mä teen tästä aiheesta kokonaan uuden videon sitten tai oman, niin mä siinä kerron ton asennuksesta ja sun muusta, minkälainen pitää olla ja sen sellaista. Mutta toivottavasti tästä nyt oli tästä mun perämoottorivideosta, vertailuvideosta hyötyä jollekin ja palataan aiheeseen seuraavalla videolla. Morjens!